täytyy ja ei tarvitse. Tässä videossa opiskelemme verbiä täytyy ja sen kieltomuotoa ei tarvitse. Ensin katsomme esimerkkejä. Jos haluan puhua suomea, minun täytyy käydä kielikurssilla. Meille tulee naapurin koira hoitoon. Meidän täytyy viedä koiraa kävelylle. Sinulla on työhaastattelu huomenna kello 12. Sinun täytyy tulla paikalle ajoissa. Meille syntyy toinen lapsi. Meidän täytyy ostaa isompi auto. Tämä tarkoittaa, että me ajattelemme, että on hyvä ostaa iso auto, koska iso perhe tarvitsee sitä. Lauseen subjekti on genitiivissä, meidän. Subjekti me on se persoona, joka haluaa ostaa auton. Verbin täytyy jälkeen tulee toinen verbi perusmuodossa. Täytyy ostaa. Katso lisää esimerkkejä. Jos olet sairas, sinun täytyy käydä lääkärissä. Subjekti sinun on genitiivimuodossa. Verbin täytyy jälkeen tulee verbi perusmuodossa käydä. Lapset ovat väsyneitä. Heidän täytyy mennä nukkumaan. Minulla on työhaastattelu huomenna. Minun täytyy pukea siistit vaatteet. Huomaa puhekielen pronominit. Mulla on työhaastattelu huomenna. Mun täytyy pukea siistit vaatteet. Jos lause on kielteinen, eli negatiivinen, me käytämme verbiä ei tarvitse. Huomenna on arkipyhä. Minun ei tarvitse mennä töihin. Ei voi sanoa, minun ei täytyy mennä töihin. Katso lisää esimerkkejä. Me menemme ravintolaan. Minun ei tarvitse laittaa ruokaa. Tässä subjekti minun on genitiivissä ja verbin ei tarvitse jälkeen on verbi laittaa perusmuodossa. Äiti huolehtii kaikesta. Lasten ei tarvitse huolehtia mistään. Nyt koululaisella on kesäloma. Hänen ei tarvitse mennä kouluun. Me ostimme uuden auton. Meidän ei tarvitse kulkea bussilla. Puhekielessä me sanomme lyhyet pronominit. Huomenna mun täytyy herätä aikaisin. Sun ei tarvitse tulla kouluun. Sun täytyy harjoitella lisää. Mun ei tarvitse käydä kaupassa illalla. Muista. Verbien täytyy ja ei tarvitse jälkeen tulee toinen verbi perusmuodossa. No niin, opiskelun iloa! Kirjoitathan meille terveisiä kommenttikenttään. Meistä on kiva aina lukea niitä.